Best for soil. Kompostin laatu. Hei, olen Jack. Olen tutkija FIPL:llä ja tutkin kompostin laatua ja kompostin sovellutusta yli 30 vuoden ajan. Tänään näytän sinulle tässä elokuvassa, kuinka arvioida kompostin laatua yksinkertaisilla menetelmillä. Tämä sillä tarkoituksella, että voimme määrittää, mihin sovellutukseen kompostia voidaan käyttää. Minulla on tässä kompostinäyte. On hyvin tärkeää, että näyte on homogeeni, jotta se edustaisi koko kompostikasaa. Siksi varanäytteitä on otettava koko kasasta ja ne on perusteellisesti sekoitettava ennen analyysiä. Kompostin laadun luonnehdinnan vuoksi otan huomioon kaksi tekijää. Ensin käytän yksinkertaista kemikaalista mittausta parametrien analysoimiseksi, joka vaihtelee kompostointiprosessin aikana, kuten pH, suolapitoisuus ja eri typen mineraalin muoto, joka on ammonium, nitriitti ja nitraatti. Toiseksi suoritan biotestin kasveja käyttämällä, tarkemmin sanoen vesikrassia, nähdäkseni näiden kasvien reaktion, kun ne kerran ovat yhteydessä kompostiin. Yksinkertaisen kemiallisen analyysin vuoksi teen kaksi otetta. Ensimmäinen veden kanssa kompostin suolapitoisuuden mittaamiseksi. Toinen ote on tehty kalsiumkloridin kanssa pH:n ja mineraalityypin, ammoniumin, nitriitin ja nitraatin määrien mittaamiseksi kompostissa. Lisään 500 millilitraa vettä tähän pulloon. Sitten lisää 50 grammaa kompostia pulloon, jossa on vettä. Sitten lisään 500 millilitraa kalsiumkloridia toiseen pulloon. Lisään myös 50 grammaa kompostia pulloon. Suljen pullon tiukkaan ennen kuin ravistan ne yhden tunnin ajan. Nyt ravistan kaksi pulloa, joissa on 50 grammaa kompostia 500 millilitrassa vettä tai kalsiumkloridia yhden tunnin ajan. Kompostin pH-arvo mitataan kalsiumkloridin uutteessa ennen sen suodattamista. Yleisesti ottaen tuoreen kompostin pH-arvo vaihtelee 8 ja 8,5 välillä ja kypsän kompostin 7 ja 7,5 välillä. Nyt suodatan kaksi uutetta seuraavalle analyysille. Vesi uutteessa mittaan suolapitoisuutta. Kalsiumkloridi uutteessa mittaa typin, nitriitin, nitraatin ja ammoniumin eri mineraalimuotoja. Suodatus kestää jonkin aikaa, 1–2 tuntia, saadakseen tarpeeksi nestettä analyysille. Tästä syystä sinun on aloitettava analyysi aamulla, jos et halua lopettaa myöhään illalla. Nyt minulla on tarpeeksi vesiuutetta ja voin siksi mitata uutteen sähköjohtavuutta. Tämä antaa meille tietoa kompostin suolapitoisuudesta. Nyt minulla on myös tarpeeksi kalsiumkloridiuutetta ja voin jatkaa nitriitin, nitraatin ja ammoniumin mittaamisen. Aloitan nitriitin analyysillä. Tämä on laite nopealle nitriitin määrittämiselle ja se on hyvin yksinkertainen ja sitä voidaan käyttää maan olosuhteiden puitteissa. Testiliuska upotetaan uutteeseen ja laitetaan sitten laitteeseen. 15 sekunnin jälkeen tulos näkyy näytöllä.
Tässä uutteessa meillä ei ole tunnistettavaa nitriittimäärää. Tämä on hyvä merkki. Nitriitti on anaerobisten olosuhteiden ei-toivottu merkki, joka ilmenee kompostissa. Nitriitin analyysi on hieman pidempi. Se vaatii 60 sekuntia. Muutamassa sekunnissa tiedän, kuinka paljon nitraattia on uutteessa. Tätä arvoa voidaan käyttää 1 kilogramman kompostin kuivan materiaalin nitraattisisällön laskemiseen. Ammoniumionin analyysi on hieman monimutkaisempi. Kaadan 5 millilitraa uutetta pieneen mittalasiin. Sitten lisään 10 tippaa reagenttia 1. Jota seuraa lusikallinen reagenttia 2 mittalasiin. Kun olen sekoittanut reagentti 2 seoksen, käytän uudelleen liuskaa testaamiseen. Testin kesto on pidempi, se vaatii 8 minuuttia. Biotestille kasvin kanssa käytän krassia. Teen 2 erilaista testiä krassilla. Ensimmäinen testi on avoin testi. Käytän pientä muovipottaa, joka on 9 senttimetriä halkaisijaltaan. Tässä testissä krassi vastaa suoraan yhteyteen kompostin kanssa. Toinen testi on suljettu testi. Tähän testiin käytän muovipurkkeja. Ne ovat puoliksi täynnä kompostia ja sitten ne suljetaan hermeettisesti. Näissä olosuhteissa krassi ei ainoastaan reagoi kompostiin, vaan myös luo kaasuja kompostista, erityisesti jos se ei ole vielä kypsä. Siksi toinen testi on erittäin herkkä, vaikkakin ensimmäinen testi on vähemmän herkkä. Testattu komposti verrataan aina viitemateriaaliin. Tämä viite on turpeen substraatti, joka muunnettiin kivennäislannoitteilla saadaksesi vakaat vastaukset aikaa myöten. Avoimelle testille on 3 purkkia täytetty kompostilla ja myös viitemateriaalilla. Tämä varmistaa testin laadun ja vastuun. Se määrä, jota käytetään suljettuun testiin, on 500 millilitran purkissa, joissa on 1 litran tilavuus. Sitten lisään noin 1 gramman krassisiementä jokaiseen purkkiin. En punnitse siemeniä, vaan käytän kalibroitua lusikkaa. Jaan siemenet koko purkin pinnalle. Suljetussa testissä lisään myös 1 gramman krassisiemeniä. On tärkeää, että siemenet sijoitetaan reunoja myöten, koska se mittaa juuren pituuden tässä testissä. Avoimessa testissä mittaan kasvien painon, suljetussa testissä juuren pituuden. Tulokset verrataan aina viitemateriaalin tuloksiin. Tämä sallii eri vuoden aikoina johdettujen testien tulosten vertaamisen kesällä tai talvella, silloinkin, jos ympäristön olosuhteet erosivat. Sitten kosteutan kompostia riittävästi ja suljen purkin hermeettisesti. Sama toimenpide avoimelle testille. On tärkeää tälle testille, että peitetään purkit muovilla siementen itämiseen asti, joka kestää 24 tunnista 48 tuntiin. Muuten kompostin pinta kuivuu
ja siemenet eivät idä. Tämä voidaan ymmärtää väärin kompostin laatuongelmana. On tärkeää jättää kaikille purkeille ja pulloille tarpeeksi valoa, mutta ei suoraa auringonvaloa. Muuten lämpötila pulloissa lisääntyy liikaa ja kasvit eivät kasva, ne keittyvät. Tässä on kasvit 7-päiväisen kasvun jälkeen. Kuten näet, krassi viitemateriaalissa kasvoi erittäin hyvin. Sen sijaan jotkut kompostit, kuten tämä hyvin tuore, esti krassin kasvua. Toisaalta kypsemmässä kompostissa krassi kasvoi erittäin hyvin. Avoimen testin arvioinnissa mittaan idun painon. Leikkaan ne 1 cm maan yläpuolelta. Suljetussa testissä voit nähdä tässä hyvän juurien kasvun viitemateriaalissa, kun taas joissakin kompostin materiaalissa kasvu oli vähäisempää. Tämä testi on herkempi kuin avoin testi. Arvioinnille mitataan juurien keskimääräisen pituuden. Sitten lasken juurien pituuden prosentin verrattuna viitemateriaalin pituuteen. Testitulosten tulkitsemiseksi löydät viitearvoja Best for Soil-tietoarkissa kompostin laadusta. Tämä tietoarkki on vapaasti saatavilla Best for Soil-verkkosivustoilla.